Oikean juoksutekniikan kolme tärkeintä asiaa ovat lantian asento, käsien liike ja jalkaterä. Hyvä juoksutekniikka lähtee hyvästä ryhdistä. Hartiat ovat alhaalla, jolloin kädet pystyvät liikkumaan vapaasti vartalon rinnalla 90 asteen kulmassa. Lantio on todella tärkeä juoksuasennon kannalta ja siihen auttaa keskivarton lihasten vahvistaminen, jotta lantio saadaan niin sanotusti ylös, jolloin juoksu helpottuu ja jalat pystyvät liikkumaan vapaammin. Kun jalka nousee eteen, niin nilkka esijärjitetään, jotta se ei ole ihan makaronin nilkka. Jalan tulee osua suoraan painopisteen keskelle, ei yhtään eteen, jotta liike jatkuu ja askelista tulee mahdollisimman rullaava.